Joo. Sitten siinä on normivalot, lyhyt ja sitten siellä on pitkä. Ja sitten ennen vanha siinä on sille, että kun sä vetit sen ulos, niin. Se oli startti. Nyt se on muutettu niin kuin. Joo, siellä on pedaali tai nappi siinä alle, nyt se joutuu jalan kanssa työntää sitten tänne alas. Aha, joo. Vaihte päälle ja sitten vetä se ylös tuohon. Så vi gick det här till byta ut så här. Det tar länge för att det börjar smaka trä då. Eller sten heter det. Sån här är ett strålgrej som man kan byta. Där står kudden spruta. Pitka, tai parkki. Funkar vattenpumpen på den här? Jo.
hyppäänyt muun stelle. On vähän raakana. Ai tossa. Menossa tota Helsingin suurpommituksen sammuntamaan aloja. Joo joo. Niin se meni kasaan tähän pellon saakka. Mitä siihen tulisi? Se me ajo kuorma-auton perään. Aha. Ja tota... Joo. Ihan tuota, no ohje, että mitä stop, piti tehdä. Tuossa on niinku toi tail light, horn and lead and low and park. Ja sitten on toi startti, battery.